Numminen selvittää kuitenkin tilanteen hänen kanssaan. Modano tulee sinne apuun. Sitten sinne tulee myöskin Tikkanen. Rajaliit. Ja mainio syöttö. Ja siellä se on. Brian Leeds näki erinomaisesti esiin tunkeutuvan Dave Christianin. Ja mutta siinä tulee USAlle lisämaali. Onnekkaasti Joe Mullen saa siihen maalin eteen syötön. Ja Ketterer ei ehdi tuohon tilanteeseen mukaan. Nyt pitäisi saada peli pois omalta alueelta. Se saadaankin. Selänne nousee. Ruutu tulee takana. Hänelle jätetään. Ja siihen tulee keskelle Janne Laukkanen. Hänet koukataan. Nurin vielä tulee laukaus. Ja siellä se on! Suomi on kaventanut. Siinä oli siirretty rangaistuskin. Mutta näin ajassa 24-39 Suomi kaventaa 1-2. Piko tuli erinomaisesti tuohon tilanteeseen, joka syntyy tästä. Selänne vie kiekon ylös, antaa sen Ruutulle. Ruuttu katsoo, sieltä tulee Laukkanen. Hänet pidetään tiukasti ja kaadetaan. Ja Piko tulee ja ampuu. Ja siellä on. Tätä maalia me tarvitsimme. 24-39 Piko. Ja siihen pitää kyllä laittaa Selänne ja Ruuttu molemmat syöttäjiksi. Joukkuevalmentaja Taylor ei anna hänelle riittävästi peliaikaa. Myöskin hän kaipaa ketjutraveriaan Adam Oatesia, mutta siellä sitten on. Aivan vapaasti päästetään Brian Leeds tulemaan tuohon meidän maalillemme. Ja hän vetää rystylaukauksen, joka uppoaa sinne Ketterin taakse. Siinä joukkueemme kyllä nukahti hetkeksi. Richter, Chelios, Harry Schutter. Häntä kovasti ahdistamassa siinä Kurri. Meidän ykköskenttämme on tullut jäällä. Hyvin Oldside syöttää Joe Mullenin vapaaksi. Ja sinne se menee. Siinä kiekko karkasi Joe Mullenin mailan lavasta. Lipuu meidän epäonneksemme Markus Ketterin jalkojen välissä maaliin. Ja näin tämä saattaa nyt olla se lopullinen niitti. Hänen syöttönsä katkaista ja heti tulee paha vastaisku. 3-2 vastaan. Ja sinnehän se sitten meneekin. Kevin Miller käyttää tuon tilanteen hyväkseen. Ja nyt kyllä alkaa tuntua siltä, että tämä kamppailu on menetetty. Kevin Miller tekee USAlle jo 5. maalin tässä kamppailussa. Ruotanen. Sieltä löytyy Kekäläinen. Ei kuitenkaan tilanteeseen aivan ennätä. Ja näin tulee jälleen Wood jättää hyvin taakse. Ja Brown syöttää sinne maalin eteen Joe Otolle. Ja näin 6-1. Kim Johnson, sitten Hatcher. USA hakee nyt vielä maalia ja siinä tuleekin maalintekopaikka Doug Brownille. Ja Doug Brown kylmäverisesti tuon tilanteen hyödyntää. Ja numerot alkavat muuttua yhä masentavimmiksi meidän kannaltamme katsottuna. Kekäläinen. Numminen löytää Kurrin. Kurri hakeutuu itse maalintekopaikkaan. Ja sinnehän se sitten loppujen lopuksi menee. Esa Tikkanen on siinä maalitolpalla myöskin. Eli parivaliakko nyt onnistuu näitä numeroita pikkusen mukavimmiksi. Tässä tuo tilanne syntyy. Kurri. Hyvin hän näkee siellä Esan. Ja Esa siinä varmasti sitten loppujen lopuksi sen jälkeen, kun kiekko osuu tuohon amerikkalaispelaajaan vielä koskee. No jaa, sanoisin kyllä, että tuo pantaisiin Kurrin tiliin, mutta kuunnellaan nyt sitten. Laukkanen. Ja sinne menee! Laukkanen tekee toisen maalinsa tässä turnauksessa. Kiekko osuu matkalla pelaajiin ja näin se yllättää Richterin. Näin vähän lohtua tulee sitten tässä suomalaisillekin. Suoraan aloituksesta. Ruuttu aloittaa, Kriko saa kiekon, Laukkanen ampuu ja siinä. Ja siellä sai kyllä suomalaispelaaja mailaansa väliin, Ruuttu. Oli ilmeisesti tuo pelaaja. Kuunnellaanpas tuo kuulutus. Minusta tuo hidastus kertoi, että siinä maila oli tuota suuntaa muuttamassa ja mielestäni se oli Ruutun maila.